Edelleen Mutanen ja nyt on aukeamassa paikka Kalpalle ja Kalpa iskee kiekon häkkiin. Sebok veivaa kiekon sisään ja sitten unkarilainen saa Ilves-puolustuksen kovuuden, kun tamperelaiset turhautuvat tästä viime hetkien ratkaisuosumasta ja Sebok taklataan sinne laitaan kyllä todella rumasti. Todella hurjan näköinen, pahan näköinen tilanne. Kotiyleisö täältä lähtee lapsimaan kotiinsa pettyneenä, kun Kalpa onnistuu värkkäämään loppuhetkien ratkaisuja. Nyt tärkein kysymys tietysti kuuluu, että onko Sebok kunnossa? Se on Markku Flink, joka ajaa Sebokin siinä laitoihin. Törkeä taklaus nähdäkseni.